kuvattiin äsken yksi kohta ja no vähän kummatkin aloittelijat feilattiin tossa kuvaamisessa. Kävi Se peli kuvasi floppi. vaan niin se vaan kuvasi niinku mun työpöytää ton koko 10 minuuttia, mutta meidän äskeinen peli me niinku me ei saatu tänne mitään. Me ei saatu mitään. Se oli pelkkää Ainut huutamista kontentti ja oli toisen se, että mä olisin huutanut. Niin. Mutta nyt katsotaan, jos meni saa paremmin. Mennään vähän parempaan paikkaan. Mennään Äkkyränseen. Mä en osaa käyttää tätä. Ihan oikeesti. Kai me ostetaan ne storesta jotain hauskaa. Mitäs täällä olisi? Ei täällä ole mitään kivoja. Kai me otetaan meille flashlightit. Joo. Otetaan flashlight. Joo, ja sitten 2 valkkia. Meillä on 6 rahaa. Mut nyt mennään. Nyt mennään Assuranseen ja epätoivoisesti eteenpäin. Onkohan täällä mitään? Ei ole mitään. Ovi kiinni. Mennään. Nyt mennään sitten ekana hakemaan ne tavarat, kun mä ostin vähän kaikkea hauskaa. Se. Joo. Se tulee muuten tää. Apua, varo, tossa on ampieiskesä. Eli tänne kukulan päälle. No ei sitten. Tätä kun pelataan sen kanssa. Tällaista se on. Tällaista Hei, nyt mä... No niin, se tuli. Ai saata. Apua! Missä sä oot? Värdearju. Mä oon täällä alhaalla, mä kävin jo siellä. Oi täällä mä olen, tule tänne, mä jätän nää tavarat tänne shippiin, tule sit hakemaan kun tänne joskus pääsee. Terve. Lähetään pois täältä. Siitä on niin kauan kun mä oon kyllä pelannut, että pelataan. Mutta siis ensimmäinen pitkä video samalla voicerevealla. Ja eka video vissiin, missä mä ihan suomea puhun. Mähän en siis todellakaan englanninkielisiä videoita ala tekemään. Mun englanti on niin kauhean huono, että... Anteeks mitä? Tosta tulisi hyvää kontentti, jos mä menen kattoon, niin mä menen. Ihan satanan hyvää kontenttia oli. Täällä on Jipi. Täällä Firellä siis. Fire Exitillä on Jipi tossa oven takana, eli siis Lotpa. Täällä on! Siitä tänne päin, ei kun siis tänne! Hyvä! Hienosti. Siellä on Jipi tämän takana. Jipi, missä sä oot? Apua juokse! Siellä on Jipi, sieltä pitää hakea nopeasti nää ennen kuin se sitten hyökkää vielä kimppuun. Joo. Niin tulee, mennään hakemaan nopeasti. Apua. Mä en kyllä siis tosin tiedä toimiiks Jipi edes tolleen, mä vaan niinku veikkaisin. Mulla on nyt invetänä, mä menen viemään nämä niin heijuseen. Okei, mä yritän nyt löytää sieltä. Okei, varovasti. Tosta ei tuu mitään. Olen päässyt nyt tänne. Katsotaan missä on. Mitä kuuluu? Miten voit? Missä olet? Mä löysin jontain just... Selvä. Mä pääsin tänne Sipille nyt. Joo, ja mä oon kateissa. Mä löydän itse. Sä oot kateissa. Minä tulen etsimään sinut. Ai sä löysit mut. Terve. Mä löysin sut!
Joo, mäkin löysin sut. Pitääks meidän vielä mennä kattoo nopeasti se meidän? En mä tiedä, mut se oli liian lähellä, että se ois tappanut, mut se... Tyyppi. Ai se, okei. No niin, tuleeko sä mun kans katsomaan meinin vai jääks sä tänne vai? En mä tiedä, mä voisin jäädä tänne kattoo sua, koska... Okei. Eli siis nyt niin kun Imme lähetti mut itse katsomaan niin exitin. Siinä on itse asiassa 90% mahdollisuus, että mä en sieltä tule elos takaisin. Tai jos mä tulen elos takaisin. Apua! Apua! Herra Jumala! Herranen aika. No se meni mato. Mä näen. Lol. Mä olen jo shipillä. Hiljaa, Joo, mä en nyt täällä on koira. kuulekaan Hiljaa. Apua. Nyt päätään tällä. Tossa on niinku matokin vielä kaiken lisäksi. Ei kun mä säikähin. En mä ajatellut, että se olisi just niinku tulee. Mä olin pelokkain, mut samalla on te tablein. Oi. Tablet. Eli siis nyt me, ai jumaa. Ouch. Me päästään nyt voviin. Mennäänkö me voviin? Mennäänhän me voviin. Latataan nämä. Lego. Joo, Lego. Aina uudelleen. Eli siis nyt on meidän viimeinen päivä saada 45 rahaa. Tulee tänne. Oi jes. Onhan tää nyt se, ei tää on tää kenttää. Mä en haluu tänne, mä haluan siihen Mindsiin, kun siitä saa hyvää kontenttia. Mä haluan ottaa tollasen lootusta. Älä ota vielä tota juttua. Älä ota tuota ihme valojuttua vielä, koska... Nyt me ei nähdä mitään. Mulla on muuten inve jo täynnä. Niin mä lähden viemään. Olemme autoimme. Mulla itse asiassa taida olla edes. No niin, terve. En mä kyllä tiedä, onko tää sullakaan täällä. Ei jumaa. No mä nyt pidän tätä kuitenkin päällä. Eli tavataan me sitten tuolla shipissä tai sitä ennen, jos jotain kaunista tapahtuu. Nyt olen päässyt tänne shippiin ja... Se on... Areutere! Mä katoin tosta, että sut on niinku lävistetty kuoliaaskin, mutta kun ei tuolla kyllä näy ketään, joten... Ai niin se Miina! Eihän se vaan siihen oo. En mä tiedä, mut mä tiedän vaan, että meillä on kuota, niin ja mähän en lähde nyt riskeeraamaan, niin Mä en tiedä nyt yhtään, onko sä elossa, mutta... Et sä varmaan, se selviää kyllä kohta.
No niin, hyvä. Minä tiesin. No niin, kuunnellaan. Oikeesti, niinku for real, ihan Kerro, mitä minulle? Se Miten sinä... Viina! No niin, mä tiesin. Mutta minä sain meidän Mä olin- tuotamme tästä. Siis mä niinku olin silleen, tässä on joku tämmönen metallijuttu, mä otan sen ylös. Sit mä silleen, You Voi have 2 ei. days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the Nyt me autopilot to the lähdetään company building. tuonne myymään tuonne The Company Building. Lähdemme sinne. Joo. Niin, mitä se lähtee? Ai jaa, sä kannat kaikki vaan. arvaa kuka mulle soittaa. Toi kohta pitäisi leikata. Rinkuti, rinkuti! Ei! Lampuni! Your hard work is invaluable to the company. Ihan tyhmää. Mutta nyt me voitais mennä lopettelemaan tämän. No niin. Sanotaanko nyt yhteen ääneen? Kiitos kun katsit. 3, 2, 1. Kiitos kun... Et se toimi. Okei. No. Älä kävele paikallaan kun mä puhun sulle. Ei, no siis toi loppu alkoi mennä aika tyhmäksi. Niin lopetetaan tää video ehkä vaan tähän. Tilaa ja tykkää ja kommentoi jotain hauskaa ja minä vastaan ja tykkään jokaisesta kommentista, älkääkä huoliko. Ja nähdään ensi videossa. Hei, suli vei siihen asti.